Tervetuloa Porvooseen. Länsiranta on unelmien asuinalue. Palvelut, harrastukset, virkistysalueet ja jokiranta ovat ihan naapurissa. Alue on moderni, mutta vanhan Porvoon tunnelma ulottuu tänne asti. Tämä on sijainnillisesti toiminut meille todella hyvin, koska tässä on hyvät harrastusmahdollisuudet. Tässä on kesällä kiipeilypuistoa, siinä voi pyöräillä Kokonniemen metsissä ja sitten me liikutaan jonkin verran kaupunginkin puolella ja tuossa jokirannassa ja vanhassa Porvoossa ollaan liikuttu jonkin verran. Rauhallinen taloyhtiö. Kyllä. Sijainti on hyvä. Joo, tästä on lyhyt matka kaikkiin paikkoihin. Ei tarvitse välttämättä autoa, edes polkupyörää, että tässä on niin lyhyet matkat joka suuntaan. En ole kyllä katunut päivääkään. Porvoo on hieno kaupunki.